Noin, huomenta. Nyt on se pääpäivä. Nyt ollaan ruokinnalla. Kello on 5:10 ja pojat on Mika ja, tuo Markus ja Toni vähän myöhässä, kun poliisit tuli, kun mäkin lähdin aamulla sitä, niin poliisit tuli vastaan ja oli pysäyttänyt sitten pojat ja tehneet täydellisen auton ja miesten body searchin ja puhalluttanut ja ajokortit kaikkia. Niillä meni 50 minuuttia siinä, niin ne on vähän myöhässä, kun meillä oli sellainen sääntö, että kello 5 aikaan pitää olla täällä tai tulee miinuspisteitä. Oli varmaan eilen, kun katsoit se avauspäivän videon, niin oli hyvin suosittu, katsojia oli paljon, mutta varmaan kauhea pettymys, kun ei kyyhkyä näkynyt missään. Mutta se on niinku se todellisuus, minkämoinen se on, kun mennään tuolla tavalla vaan niinku kyyhkyjahtiin. Mutta nyt, tänään on se päivä. Autoparkkiin, tavarat tonne, sitten odottamaan. Yes. Nyt kuulkaa, päästiin tänne passipaikalle. Ai että, nyt on kuulkaa viimeinen päälle. Valmiina on keittiö täällä ja eväät tietenkin mukana. Ja Mika siellä oli eilen käynyt iltalennolla ja siellä oli muikkua ja vaikka ja mitä. Ja he sai ihan kyyhkynkin. Ja kyllä siihen tuli vaan 3 kyyhkyä. Yhden se vissiin sai, kun se 2 muuta, kun se oli ollut siinä, niin oli pusikas justi, yllätys. Mutta nyt otellaan jätkät, ketellään kahvit ja sitten otellaan lintuja. Mikä ei voi mennä pieleen nyt. Tänään ammutaan nyt sitä kleveriä sitten, mikä oli päässyt meillä voittajaksi, vaikka siitäkin tuli vähän kaiken näköistä erimielisyyttä, oliko vai eikö, mutta kyllä, sillä mennään joka tapauksessa. On mulla noita muitakin mukana tuolla. Että tänään en laittanut piippukameraa, tässä oli niin paljon kaikkea tavaraa, ja mutta meillä on nyt tänä vuonna tuo 360 tuossa sitten. Ehkä paremmin vielä talteen sitten materiaalia, ja otetaan sitten piippukamera taas taktakami sitten ensi viikolla, kun tullaan jatkamaan. Saadaan me tänään syödä, se sitten varmaan jotakin on varmaan unohtunut taas kotia, mutta ei sillä ole väliä. Kyllähän tämmönen passipaikalla on niinku, tarvitsee pyöriä tuolla maassa, niin se ei oo häviä. Ja sitten meillä on naposteltavaa välipaloja, kirsikoita. Ja sitten palo kaikki karvattaa. Näin pienen kuksaipassa saa laittaa kuin puolet tästä, sitten ei sen mahu enää vettä eikä. Tai siis mahtunut vettä, mutta tää on sitä isompi kuksa. Tähän mä tää ostanut oon. Nähän sain sen kuksan tekijä, joka on vielä tuntematon, niin voisi tehdä isomman kuksa. Semmonen 3 kertaa isompi tilavuus. Mä tilaan semmosen. Kiitos. Tuulee kivasti, ei tuu ainakaan liian kuuma päivä käsittääkseni. Toivotaan parasta. Sieltähän päästiin paikalle. Sä oot ihan mettämiehen näköinen. Tuliko teille poliisin kanssa body search? Joo, meillä oli siinä pienet keskustelut. Mutta arvasit, että on varmaan mettelle menossa. Joo, vaatteista. Kyllä. Mä että mihinkähän nuokin menee. Ne tuli teitä hakemaan. Näköjään. Ei ne saanut mukaan. Hyvä juttu. Mutta hyväksyttiin myöhästyminen. Joo. Ei ollut mitään ongelmaa, koska mä uskoin, että poliisit on, koska mitenkin näin ne. Paljonko tuli eilen? 50, 60? 64. Mä sain 0. Meille tuli se kilpailuhaaste. Joo. Jimi, Tyni, Jimi tai joku muu vastaava. Ihan, ne oli saanut 88. Ilmeisesti 2 mieheen. Jos ne on istunut koko päivä ja meistä toi aamu, niin se on jaettuna. Se jaettunaan 2, sitten me jaetaan se 3 vielä niille 2, niin joo, tehdään laskutoimitus myöhemmin tossa. Mutta me on pakko voittaa, nimittäin kävi erittäin paha onnettomuus ruisleivä juuren kanssa. Joo. Mä olin jättänyt sen jääkaappiin vaan ja se ei kestä sitten 3 kuukautta. Se meni homeeseen ja nyt se on pilalla. Ja mulla oli backup, mutta kun se oli ollut liian paljon tai liian kauan jääkaapissa, eikun pakastimessa, sekin on pilalla. Mulla ei ole juurta tällä hetkellä. Tää tehdään uusi juuri, joten on pakko voittaa tänään. Selvä, juodaan kahvit ja jäädään odottelemaan. Onhan tää nyt mahtavaa, kun vihdoinkin täällä ja nyt pitäis tulla lintuja. Todennäköisesti tuleekin. Ihana viileitä, ei oo kuuma. Tuulee, ei oo hyttysiä. Nyt on kaikki hyvin. Nyt on kaikki hyvin. Tavoitteena on, että mä saisin 10 lintua tänään. Se on mun henkilökohtainen tavoite. Ja nyt tästä leikataan suoraan siihen, kun alkaa tapahtua. Yes. Vitsit. Ja ohi. Ei osunut. Voi pirkule. Näinkö tää lähtee taas käyntiin? Tässä ensimmäinen nyt saadaan, niin rupeaa helpottamaan. Nyt menee jätkille tuolta. Nyt paukkuu vielä.
Ei nekään osunut. Jätkätkin ihan puhii sitä. Voi voi, nyt lähtee huonosti. Vähän ennen kuutta rupes tapahtuu. Nyt tulee. Meneekö jätkille? Ei. Meni tuonne mettän laitaan puuhun. Ei vaan tule nyt. Sinne ne puuhun kerääntyy nyt tuonne toiselle puolelle. Nyt. Yes. Huhu! Ensimmäinen alhaalla. Jes, nyt tuli hyvä mieli. Leveri toimii. Mä oikein yllätyin, kun mä osuin, että mä olin jo ampumassa toista laukasta, mutta se tippui. Niin mä sanoin, oho, sehän osui. Ei ollut kauhea luotto itteensä. Yllättyy, kun ampuu kyyhkyä ja se putoaa. Jes, päivä on pelastettu. Tää on jo heti 100% parempi video kuin eilen. Niin kuin saaliin kannalta. Menee jätkille. Ei, meni puu. Ei, kun menee. Meni puu. Joka ne piattaa piekkarin tuolta ja ampuu. Nyt on hyvä paikka ampua piekkarilla. Nyt tippuu. Jes. Jätkät sai yhden siellä. Tämä oli kyllä tärkeä juttu siirtää, että mun koju, tai mun ja Mikan koju, tänne vähän se parikymmentä metriä tänne linjan tälle puolelle, koska nyt olisi, nyt tähän tulee paljon paremmin ampumahollillinen, kun lentää tuota sivusta. Jos olisi tuolla selän takana se 30 metriä, 20-30 metriä, niin ei enää ylettys. Kyllä. Jes, kaksi lintua alhaalla vissi. Vai saikohan ne enemmän, en tiedä. Nyt tulee iso parvi. Mä päästän kyllä puihin nyt, jos minua tulee tänne. Pian paukkuu. Jes! Mikä kääntölauko. Hienoa. Montako tippu? 4 tai 5. Mä sain yhden täältä. Jes. Mulla on 2 nyt. Oli pikkusen hankala asento ampua, mutta niin vaan onnistui. Tämä se justiin tässä ammunnassa onkin, että ei niitä ammuta niin kuin aina niin hyvästä asennosta. Tossakin piti kääntyä, että mitenkä mä osuin siihen. Varmaan vahinko. Takakierto, sivuttaen lentävää, poispäin. Oli hieno laukaus. Sitten seuraava. Sori, nyt oli huonot. Aika hyvin tulee lintuja sille aina parin 3 minuutin välein, että ei tule sinne jumalaton parvi ja sitten ei mitään, mutta koko ajan semmoista 3, 4, 5, 10. Tämä on hienoa. Se on tuollainen parvi niin kuin tosi vaikea meikäläiselle, kun mä yritän ampua niitä kaikkia. Mä en osaa valita niinku yhtä, aina nyt tulee. Menee suoraan jätkille. Kääntyy suoraan mulla, ei sittenkään. Nyt paukkuu. Päästävät puuhun. Eivät. Voi jätkät. Ampuvat puuhun päin melkein ohi. Ja mulle nauriskeltiin silloin, että puuhu ohi. Jes! Hienoa, Teemu. 3, 1 tuolla, 2 tuolla. Nyt mä saisin valita yhden. Sitten heti osuu jo. Hieno juttu. Miraken cleverit toimii. Kannatti testata paukkuja. Jos joku on nähnyt, niin siinä on se paukkutesti. Jakso vieressä. Huh! Syke nousi. Mulla on 3 jo. Kello on 6:20. Joku siellä laittoi YouTubessa viestiä, että nyt on kaikki patruunat ja kaikki muut tikissä ja on tutkittu ja ammuttu ja muuta, mutta onko mies tikissä? Että ei ole näkynyt videota, missä kävisi treenaamassa kiekkoruvella. No ei, no on kerennyt. Mutta miten nyt turhaa mennä reenaamaan, hän osaa tämä. Yli 50% osumatarkkuus. Ei, tämä on tosi hyvä. Sitten seuraavaan tilanteeseen. Miten ei osuttu?
taas jotenkin niinku noin hyvään paikkaan, niin jäin miettimään, että mitä ampusi. Valkkasin siinä pitkä aikaa niitä. Ei hyvä. Oh no, meni pään yli iso parvi. Sitä en mä huomannutkaan. Tuli mun selän takaa. Nyt on lintua 2.30 ilmassa. Jätkät ampuvat liian aikaisin. Päästiin teille! Ei se on niin helppoa. Koittakaa nyt osua pian. Enää 70 jäljellä. No niin, ja taas tullaan. Nyt tulee hyvin. Nyt tippuu. Ei. Kyllä se lähtee sitten semmoista kyytiä, kun se sitä kerran ammutaan, että kyllä siihen on pirun vaikea osua enää. Hyvä! No yksi tuli. Montako nyt on? 7. No kun mäkin ampunut 3. Siis mähän johdan. Ei voi pitää paikkansa. Mä en ole ikinä johtanut. Voidaan lopettaa tähän. Ei, kaikki lopettaa nyt. Minä voitin. Ei tullutkaan tänne. Niitä on nyt puu. Nyt ammutaan piekkarille. Se jäi tonne. Pitäisikö mennä perään? Otetaan tuo yksi ensiksi. Tulee. Nyt tippuu. Hyvä! Mä kävin etsimässä tuo, kun ampui piekkarilla ja se heti kuollut, se lensi tuonne 300 metriä. Niin. Täällä on nyt kyyhky noudettuna ja 2 lisää. Sitten täällä on vielä 3 ja sitten vielä 2. Aika hyvin menee. Ei vaiskaa. Oikeasti näytin vain 3 lintua monta kertaa. Se on hyvä juttu se. Nyt ammutaan lisää. Jätkille menee. Lisää tulee. Ja piekkarilla ja putos. Hienoa. Joka nyt mulla. Tästä tulee mulla. Ai! En mä malttanut päästää puuhun. Kyllä hyvä paikka oli taas, mutta ei. Mä en uskalla päästää puuhun jo, se on kauhean olo ampua siihen ohi. Joo, mä ootin, että mitenköhän käy, että kuka ampuu. Ylä se tippuu! Voi hitto, kun meni kauaksi taas. Montako löytyy? 3. Tuossa on yksi ainakin, tuossa on vähän matkan päässä. 3 lisää pannaan tuonne kylmiöön. Sitten siellä on puu alle jossakin kauempana vielä. Joo, se on varmaan se mun ampuma, mutta voi siinä olla vielä vasemmallakin yksi. Kyllä. Ei nyt mikään hirveä saldo, mutta jonkin verran. Meillä on varmaan nyt joku... 12. 12. Meidän pitää siihen iltalentoon sitten ensi viikolla nostaa toiveet sinne. Mehän todettiin vähän silloin viime vuonnakin, että se ilta oli tosi hyvä täällä aina. Mä en oo seurannut sitä aamulentoa kamerasta oikein ollenkaan, et en mä ainakaan tiedä, että mä vaan oletin. En minäkään. Mäkin on aamulla vain silloin tällöin niinku aukoon kamera. Mutta nytkin niinku pitkän aikaa, ei. Ei, tässä on ei mennyt vaan taas jo 10 minuuttia, ei mitään. Niin. Jos parikymmentä saadaan, niin on sitten jo torjuntavoitto. Mä en oo ollenkaan pettynyt, mähän osunut tosi hyvin. Tai ei se nyt tosi hyvin voi sanoa, mutta omasta mielestäni. Kyllä me ollaan ammuttu huonosti. Ja minä Toni. Kun siellä on tulee pitkä horsmasi aukolla. Edessä suoraan. Tulee puuhun. Puuson lintu! Ei se ampunut. Ei tainnut nähdä. Mitä sä teit siellä? Syön. Mä otan nyt kohta putoaa, mutta ei mitään. En viittin enää ampua. Ei, nyt vaan osuu. On nytkin osuu 2 kertaa, mutta kato nyt. Tippuu. Tuon puskan takana. Se Tonilla on hyvä fiilis tuolla. Ei meinaa osua kuule. No tippuhan tuokin.
Sitten mulla on täällä saalille tämmönen hyvä ämpäri, missä on kaksi jäädytettyä isoa limunaatia ja panen nämä linnut tänne. Niin ne on poistettu maasta, että ei tule kaikennäköisiä kärpäsiä ja muita elukoita ja ne rupee jäähtymään pikkuhiljaa, niin saadaan pidettyä eväät hyvässä kunnossa. Siis meidän eväät, ei näitä linnut syö enää mitään. Nyt on kädetkin ihan veressä. Metsästelijä. Täälläkin lukee kannessa, että ei ihmisravinnoksi, kolmannen luokan sivutuote. Kyyhkynen. Nyt on kyllä hiljasta. Pitää syödä kirsikoita. Ei tuu lintuja nyt. Nyt on rauhoittunut. Kello on 8:00 ja enteileekö sadetta? Se on se merkki, että kun lintuja ei tuu, niin kohta rupeaa satamaan. On se kiva, että ei tuu lintuja koko ajan, niin voi. Vähän muutakin tässä, kun koko ajan vaan ampuu ohi. Pitääkö laittaa? Oho! Siinähän pöytä katosi yhtäkkiä alta. Täällä meillä on sydämiä, kyyhkyn sisäpileitä. Mennään niihin vasta myöhemmin sitten. Toki mikä voi mennä pieleen, unohin tärkeän ainesosan kotia pakastimeen. Mutta ei se mitään. Mennään sillä mitä meillä on. Tää on kauhean jännä yrittää hokea tiirailla tonne maisemaan ja keitellä kahvia samalla. Se on vähän liian jännää tämä. Tarkkaavaisuus häiriintyy. Nyt tulee yksi tuolta. Ammutaanko se? Kaksi tulee! Menivät tuonne toiselle puolelle. Meneekö puuhun taas tuonne? Ensin on vaan ohi tuonne. Ei saa! Mä en kohta ammu enää. Pitäis tuohon nyt osua. Nyt lisää tarkkaavaisuutta. Rauhallisemmin. Ja kun tulee liian harvoin tuohon, niin rupeaa jo niinku jännittää, että nyt on pakko osua. Kerrankin tulee, nyt osu. Ei tuu lintua. Ruvetaan kokkaamaan. Tehdään välipala. Pekoni voi leipää. Juustoa. Ei mitään sellaisia moniviljoja, vaan ihan vehnää. Rasvaahan me ei tarvita, kun pannaan vähän pekonia tuonne. Kuulkataanpas, mitä sorsajoella tapahtuu. Kuulemma tuli vinkki tuolla, että nyt on sorsaa tuolla. Sorsajoella, kun täällä ei kerran ole mitään. Katsotaan. Aha, siellä ammuttiin ohi menevää kyyhkyä, mikä oli tavaraa sorsajoilla tapahtumia. Hirveästi tekee ruokaa ja toiset ampuu tuolla. Ja missä, mitä mä teen? Nyt keskityn. Savu sulatejuustoa. Se tekee hyvää. Tätä päätypalaa ei saa koskaan syödä. Se pitää aina jättää tänne ja sitten se menee tilalle, koska hukaan ei koskaan ota. Se on, pitää muistaa. Jätkät lähti hakemaan lintuja näköjään nyt. Yksi juusto tuonne oikein hyvää. Ai että, tämä on aina yhtä kivaa. Ja joku sanoi, että mitä sitä mukaan mobiilikeitettä missään kyyhkypassissa tarvii. Kyllä muuten tarvii. Tulee! Mitä tapahtuu? Mä en edes ottanut asetta, kun mä saan sen pudota tuohon. Mä otan kiinni. Voi voi. Nyt tuli oikein paraati paikalla tuo. Huomasin, että siihen on hankala ampua, kun se tulee vastatuuleen ja sitten pannaan nämä leivät tänne. Pojat ampuu sillä välin ohi, niin paahtumaan kanssa. Haluatko sä tommosen leivän? Tuskinpa. Ai sä rankasit itseäsi nyt, kun sä oot osunut. Niin, melkein. Noin. Nyt meillä on siinä setti. Rakennetaan annos. Noin. Pikkusen reuna palo, mutta. Ja aurinko myös paistamaan. Pitääkö meidän jakaa nyt tuo leipä, kun tuli niin paljon? Kuka haisti pekonin niinkö? Tai jaetaan kolmeen osaan. Tulee niin hyväksi. Siinä on ensimmäinen. Tämä on niin teemun erikoinen. Tämä on tosi erikoinen. Tuossa. No, kiitoksia. Ei viittynyt valmista. Otetaan sille nyt, kun tuota niin. Ei lintuja kattuu hirveästi. Tämä pekoni toimii ainakin. Toimii aina. Eikä meillä muutakaan. Se on lintuja siellä vai?
Pannaan ne tuonne. Ohan näitä nyt taas. Se oli hyvää välipalasta. Tehdään kohta seuraavat. Mulla on tuollaista kyyhky sydämiä, olutta, minä tarjoan. Oi vitsi, sinä paikkasit onneksi. Yritin tuota kauempaakin vielä, mutta se oli jo vähän liian. Miten mä osunut taas? Sammu takaa ohitte ainakin 30 senttiä, ainakin. Mä kattoon oikein. Takaa ohi 30 senttiä vaan. Ei se ole paljon. Kuvion keskeltä. Mä en ole oikein hyvä ampumaan noihin vastaan tuleviin. Olis voinut tulla ne molemmat tuosta. Joo, 13. Kun ei vain menisi tuonne meidän puskahan. Niin. Taitaa mennä kuin teidän passiin. Ja siellä ei ole ketään. Nyt ammutaan ohi. Jos tulee puuhun, niin ammutaan puuhun. Ei ammuta. Ei saakeli. Ei mä sato yhtään. Kato, se menee jos lintu tuo vieläkin. Nyt pyörä. Kyllä oli huono asento ampua taas Teemulla. Ei ollut yhtään peräis paikallaan. Sekä tippui yksi. Hyvä. Nyt tulee iso parvi. Nyt Teemu saakeli. Kyllä korkealla menivät pois. Ei viiti tuonne rätkiä edes. Jaa, pitikö juosta perässä oikein? Oli juoksukilpa. Tuli iso parvi, mutta oli niin korkealla, että... Oli niin korkealla, että en viittinyt ampua. Niin, että tulee paremmin passiin, kun tota, niin ollaan tässä kaikki ja syödään. No, eikö se siltä näytä? Tuskinpa. Mutta se on nyt... Tämä on nyt totuus. Taidettiin hävitä veto. Taidettiin. Terveisiä... Mikä sen nimi oli? Joku jymi. Tämä on se, mikä lensi niin pitkälle, kun ammuitte muutama kerta. Mitähän meillä nyt on? Me ollaan laskussa enää mukana. 14. Paljonko? 14. 14. Mä oon saanut 2 sen jälkeen, kun mun passista lähdettiin. Ja mä ammuin ohi taas tosta. Se oli kans aika hyvä holla. Se oli aika hyvä paikka. Toisella kertaa mä odotutin annoin sun ampua ensin. Jotenkin nuo vastaan tulevat, niin ei meinaa onnistua. Piipuntaan vetäminen on hankalaa näin käännä sivuttaa, niin sä näet sen niin. Ennakon tähän tosi. Aivan! Arvaa muistako tuo siinä kohtaa. Mä ammun aina noita vastapallohon tulevia niin, että mä tuon takaa eteen ja sitten kun lintu menee piiloon, niin mä vedän piipistä ja aina pyörä. Aina pyörä. Aina pyörättää. Pannaan tähän se uusinta siitä. 2 lintua tuli äsken. Pannaan se uusinta tähän, miten se aina pyörättää. Joo. Mitä tapahtuu? Ruvettiin kokkaamaan, he tulee ne tänne. Heti kun laitoin lieden päälle, niin rupesi tulemaan lintua tähän. Nyt siellä on 4 jo. Ne hakee porukkaa lisää, ja sitten ne tulee tänne. Nyt on 5, 6. Palaa pian tuo meidän pannu tuohon. Se laskeutuu tuohon puuhun. Ei saakeli. Oo, se liitä. Siellä on haukka. Joo. Kädet on vähän kyyhkyveressä, mutta eikä se haittaa. Imetään kaikki nuo pekonirasvat näihin leipiin. On se niinku viitti. Ai että kun vähän paahtaa vielä, niin pian tulee lintua. Niin jos saadaan leivät suuhun, niin sitten. Pitääkö juoda oluet nyt tässä välissä jo? Lapin kulta 0+0. Ei tullut kyyhkyn sydämiäkään tänä vuonna paljon. Ei näköjään. Otetaan sille. Ettei tule kyyhkyn sydämiä. Niin, no otetaan sille. Tämä maistuu melkein oluelta. Mm. Jännä homma. Vain pekoni. Kääntyy tänne. Ei. Ei. Osu. Mutta hienosti pölähti. Se oli olut kädessä ja leipä suussa. Ei ja... kun mä laitin sen oluen tähän jalkojen väliin. Mä joudun olla näin, että se kaadu housuulle. Sitten kun mä otin aseen tästä näin, niin sitten se jo kääntyi poispäin. Mutta kyllä tuli heti kun otettiin leipää. Niin... Mm.
Ei tullut. Tule nyt. Tippuu. Ainakin yksi. Ei tullut mulle. Jätkät sai yhden. Yes! Hyvä jätkät! Noin, siellä oli aivan mahtava tilanne. Saatiin dronella kuvattiin. Se oli aika upea hetki. Jätkät osui ja minäkin taisin ampua vielä. En tiedä, kuka ampu. Tarkistamme videonauholta. Haukka! Rohkeasti vaan tuli tähän. Arvatkaa, miten lähellä oli, että ammui haukkaa. Ei ollut. Jätkien passiin meni, ei tullut mulle yhtä. Montako jäi? Yksi ainakin. Jaa, ampuvat samaa lintua. Niin tietenkin sanotaan aina, kun tippuu vaan yksi. Mitä sä oot kuule mieltä, että pitäisikö meidän alkaa pikkuhiljaa kohta jo tehdä lounas? Aika rupee lähestymään ja... Tonni rupes kelri. Mikähän meidän saldo oli? 18. 18? Kaksi on hukas. Niin... Kaksi on hukas, pitää etsiä vielä. Mä rupeen laittamaan meille evästä. Se on tähän masentuneen olonen. Mistäköhän mahtaa johtua? No olihan tässä nyt jo tapahtumia kivasti, niin eihän sitä nyt liikaakaan voi odottaa aina. Sähän menet melkein toivon rikkautesi. Hapaan tuonne patruunan väliin, niin se pysyy tuo... Kato miten hyvä patentti tuo oli. Käännetään vähän niin kuin näin päin. Niin. Nähdään mitä tehdään. Pannaan tuo pyssy pois. Täytyy hyviä iltareissuja tänne tehdä, että unohtuu tämä. Onko niin? Onko niin oikein mennyt tunteisiin? Pekonia lisää. Kyyhkyn sydäntä, Tonin olut, mustaherukka hilloa ja tietenkin jahtielävän suolaa. Lintuja tulee kaksi kappaletta. En voinut ampua enää, kun oli kamera jo edessä. Ensimmäisen voin, mutta sekä ei kaukaa mennä. No niin, jatketaan kokkausta. Joku sanoi, että ei voi mukaan mettästä samalla kokkaille. Ihan hyvin voi. Meillä on täällä kuule 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18 sydäntä. Sen verran, mitä tänään saatiin lintuja. Ja sitten vetästään kyyhkyn sydän 24.8. viime vuonna. Nyt tulee melko varmaan taas sydänkevennys sitten. Ai. Ruissipsejä. Sinne mahtuu aina kivasti tuo. Sydän on silloin kypsää, kun se vähän pomppii. Toni haisto. Pekonin taas. Heti tänne. Tuliko pekonin tuoksu jo? Ja lisää lintua. Kyllä. Onko se nyt se 18 vai? Oi saakeli, kaikki meni maahan nuo sipsit. Taas hyppii sydämen. Kaasukin loppu just. Sitten syödään. Tuossa on sun olut. Joha. Me vahingossa juotiin omamme tuolla jo. Maruksen kanssa kun hätäpäissään, kun syötiin tuota leipää. Niin. Tää on niitä makupaloja vaan nämä nyt. Yksi sydän aina ja sitten vähän pekonia, eikö se ole niinku loistava silloin? Näitä ei niinku nälkässä oikein nopeasti saa syötyä, mutta eihän me nälkä olekaan, mehän ollaan syöty koko ajan täällä. Niin. Tämmösiä me syödään. Ai että. Noniin. Jahtireissu onnistunut. Maistetaan. Aivan mahtavaa. Syödäänkö loput kaikki yhteen menoon? Me ollaan valmiita. Ei nyt ihan ollut semmonen niin viimeisen päälle reissu, mutta ihan ok. Parempi. Tää oli kuin mulla eilen. Selvästi parempi. Mä ilmeisesti sain nyt niin 4 lintua. Saatoin ampua ehkä sitten sitä putoavaa jo, mutta se lasketaan mulle. Te ammuitte sen 9 per pää sitten, ei kun osaa laskeakaan. Saatisitko vaan 7? 7 per pää. Kyllä. 7, 7, 4. Ihan hyvä. Myhäilee tuolla, että olikohan noin, mutta hyvä. Tänne tullaan uudestaan ensi viikolla, niin ilta lentää. Kauhean masentuneen olen. Mikä on? Hävittiin muuten sille jimmylle, mutta ei muuta sitä enempää.
Moro.